outoa, että mun on pitänyt itteeni joka päivä muistuttaa, että kaikki on hyvin ja sä teet hyvää työtä, että älä välitä, vaikka muut sanoo, että sä et olisi menestynyt tai sussa tai vikaa, että ei sus oo. Se on tuntunut välillä rankalta, että mun on pitänyt joka aamu niin tsempata itteni. No niin, nyt Saara taas jaksa. Tuntuu, että tarvis enemmän tukea ja apua, mutta ei saa sitä. Ikinä ehkä ajatellut sille, että mä haluan tulla tähdeksi. You want to be a princess, you can be yourself. You want to be a hero, who are you? Mä oon aina ehkä lähtenyt siitä lähtökohdasta, että se musiikki on koskettanut mua tai joku sen tekemisessä on koskettanut mua ja mä oon vaan halunnut tehdä sitä. Kymmenenvuotiaana mä näin Spice Girlsin esiintymässä telkkarissa ja mä jotenkin, että vau, wow, että tommostako olemassa. Mä oon tehnyt klassista, mä oon tehnyt poppia, mä oon... Ja kaikki on aina vähän sanonut, että et sä saa olla noin monipuolinen, että se ei ole hyvä asia. Et mä oon hirveän paljon kyllä elämässä saanut kokea jotenkin tuntee silleen, että mä teen jotenkin väärin asiat. Koska mä en tee niinku semmosen valmiin jonkun kaavan mukaan, miten se pitäisi tehdä. Facebook just muistutti, että viime vuonna, tässä vuosi sitten, oli UMK-finaalia, missä mun Nofir tuli toiseksi. Ja samalla se muistutti semmosesta päivityksestä, minkä mä tein vuosi sitten, kun mä olin niin hirveän harmissani ja pettynyt siitä, miten mediassa käsiteltiin se mun biisi. Se oli tosi nöyryyttävää, että se mun koko työ niinku vaan, miten joku kehtaa silleen haukkuu toisen niin pahasti. UMK:n jälkeen oli vähän silleen pihalla hetken, että mitä mä niinku nyt teen, mulla ei ollut mitään suunnitelmaa mun elämälle. Hain X-Factoria ja menin sen ekan koe-esiintymiseen, niin mä ajattelin, että mä haluan olla niin tosi rehellinen. On mulla ollut moniakin hetkiä, kun mä olin ihan silleen, että mitä ihmettä mä oon tekemässä, tai silleen, että pitäisikö mun vaan lopettaa mennä normitöihin, tai mitä mä voin tehdä. Why have you come all the way from Finland to here? I need help. Kyllä se oli itselle tietenkin tosi sellainen, siinä mielessä tosi tunteellinen hetki. Sä niinkö sanot sen ääneen. That's how you do it. Et musta tuntuu, että mä oon Suomessa ehkä valitettavasti joutunut vähän niinkö kylmettää itteni ja kovettaa itteni, koska ehkä se tulee jo sieltä koulukiusaamisesta ja kaikesta, että kun aina on arvosteltu, niin en mä niinkö sitä niinkö menee vähän tälleen. Saara sanoi mulle silloin, kun me tavattiin, että sillä on huono huumorintaju. Kun se ei ollut niin pitkään aikaa nauranut silleen oikein silleen niin kuin kunnolla. Ja siis se kosketti mua nimenomaan tosi paljon se, että ollaan tosi haavoittuvaisia ja uskalletaan näyttää se. Mitä siellä ei ole ketään, mutta sanotaan, että siellä on ihminen, että miksi te tulit? Minä olen tälle, tämä on kaikki vaihtoehto. Silloin joulu, kun mä tulin takas Suomeen sieltä Briteistä, niin se oli jotenkin hirveän sellaista absurdi jotenkin, että yhtäkkiä ihmisiä on vastassa lentokentällä ja ne tulee silleen kannustaa. Tietenkin se tuntui vähän niin kuin siltä, että kaikki on yhtäkkiä jotenkin ihan muuttunut. Silleen, että miten se voi niin nopeasti yhtäkkiä vaan olla jotenkin eri lailla, että mä vaan kävin siellä laulamassa. Tai silleen, se on mitä mä oon tehnyt kaikki vuodet. Hei! Eikä! Ja Suomi
I think where Saara differed from the other Scandinavian artists who I worked with, they were already celebrated in their home country. So in Sweden, for instance, they'd already had a lot of love. They'd had a number one single. They had a huge amount of love from the media, you know, coming second a lot on The Voice of Finland or Finland's Got Talent, never quite making it, you know, kind of feeling like she's there but not quite there yet. For her, it must have been incredibly frustrating. Sitten mä otin tämän X-Factorin taas puheeksi. Sitten sanoin, että selvitään, että onko se niinku mahdollista, että mun mielestä siellä oli viime vuonna ainakin joku ulkomaalainen tyttöbändi ja jotain. Ja heti se rupesi selvittämään sitä, että se oli silleen, että no, miksei hän hakisi, että testaisi, että ei voi käy mitään pahaa. It's interesting that, you know, she has just carried on, and she's not going to let anybody say that you're too old or you should, your voice doesn't match this type of music and all these things. You know, she's quite, she's very ambitious still. And sometimes I think as you get older, your ambition tends to wane or you start to talk yourself out of things. But Saara doesn't have that in her. No siis meillä on neljältä kämpissä se pressi, niin sitä ennen toki siinä kämpi eessä varmaan on ihmisiä, joita mä moikkailen jo. Et jos tää ootte keskustassa, niin tulkaa ne kämppiin. Voi että, ja nyt kohti kämppiä ja pressitilaisuutta ja kaikkia jännittäviä juttuja. Täällä meidän ihanassa autossa. Meidän autossa. Ja kaikki tietää, että sä oot tullut Suomeen. Tulee oikein yllätää mediassa. Niin. Vaikka tuommoista ovikellolingottajat, tiedätkö? Niin, siis ihan sellas... Sanon, että toinen ettei saanut häiritä. Nimenomaan siis ihan sellainen niinku... Mut jos te haluatte olla kotona, niin mä pidän huoli, että... Teidän on turvallista ja hyvä olla siellä. Siis kyllä meidän kannattaa toi miettiä kuitenkin. Mietit rauhassa. Ei tarvitse päättää nyt. No. Saara on oikeasti halunnut. Se on halunnut aina kansainvälistä tiimiä ja nyt meillä on se. Ja mä oon tosi tyytyväinen, että mä saan hoitaa Suomea. Mä en ole missään kohtaa epävarma silloin, kun mä teen Saaran kanssa juttuja. Enkä mä rehellisesti sanottuna usko, että esimerkiksi Saara olisi lähtenyt X-Factoriin tai pärjännyt sen noin hyvin, jos en mä olisi ollut siinä rinnalla. Ja se ei ole mitenkään itsensä nostamista, vaan se on vaan sitä, että kyllä mä tiedän, että yhdessä me tehdään toisistamme koko ajan parempia ja toisistamme vahvempia. Seuraava. Haastattelu, anteeksi. Mä jotenkin yllätyn, kun yhtäkkiä, en mä tiedä, mä en ehtinyt kiittää noita toimittajia, kun yhtäkkiä olette voitte niitä kuvia, sitten kaikki vaan lähti. You're so right about the Finnish fans. Still, it's so like reserved, isn't it? They are very reserved. Yeah. Like when I arrived in the airport, just like they were all there, but they couldn't get any. My favorite is when we got to the hotel. There were like three boys, like maybe like 15, 16, and they went. Saara Aalto. Then they just sort of walked away. But that's yeah.